Näin. Otetaan täältä yksi kortti. Mä nyt näytän tämän vaan kameralle ja itse kato. Elikkä niin. Elikkä Hertta 2. No ihan sama, mä katon se kumminkin. Noin pistetään sitä pakan päälle. Näin. Nostetaan pakkaa, pistetään pakko päälle. Näin. Täällä jossain pitäisi olla yksi väärtäpääkortti. Niin onks tää teidän kortti? Ei. No. Onks tää teidän kortti? On. Magic.